Näin lisäät uuden havainnon. Käytä havainnon tallentamiseen omaa sijaintiasi tai valitse haluamasi paikka kartalta. Valittu paikka täytetään automaattisesti, mutta voit halutessasi muokata sitä itse. Lajikentässä on älykäs täyttö kirjaamisen helpottamiseksi. Päivämäärä on automaattisesti nykyhetkessä, mutta voit myös valita muun ajankohdan helposti. Ja kellonajan. Tämän lisäksi voit lisätä havainnolle lukumäärän, sukupuolen, iän, puvun ja tilan. Voit myös lisätä useamman ryhmän lintuja. Voit kirjata haluamasi muut tiedot lisätietoja kenttään. Lisäksi Pinnasieppo mahdollistaa pesimävarmuusindeksin kirjaamisen selkeiden ohjeiden avulla. Voit myös kirjata, kenen kanssa teit havainnon. Voit valita, tallennatko yhden havainnon vai lisäätkö näppärästi toisenkin havainnon. Havainnoista näytetään kattavalla hakutoiminnolla varustettu lista. Pääset näkemään havainnot myös selkeällä karttapohjalla. Pinnasieppo toimii suomeksi, ruotsiksi ja englanniksi. Lajilistan avulla pääset lukemaan linnun tietoja Wikipediasta ja kuuntelemaan ääniä xenokanto.orgista. Voit varmuuskopioida havaintosi paikallisesti tai jakamalla suoraan esimerkiksi Dropboxiin tai Google Driveen. Voit jatkossa synkronoida havaintosi laji.fi-palveluun, jossa niitä voidaan hyödyntää tutkimuksessa ja lintujen suojelussa. Voit valita, mitkä havainnot haluat synkronoida. Voit vielä myös muokata ja tarkentaa niitä halutessasi. Voit lisäksi valita, synkronoitko havainnot karkeistetulla vai alkuperäisellä sijainnilla. Ja voit edelleen halutessasi pitää omat salaiset havaintosi täysin pelkästään itselläsi. Mitään ei jaeta ilman lupaasi.